Ja mun nimi on Jensi Elin ja olen toiminut päätyökseni tehnyt naapuruusriitojen sovittelua kohta 6 vuotta ja sovitellut rikoksia ja riitoja yhteensä kohta 20 vuotta. Ja naapuruussovittelun niin tavoitteita on vähentää ristiriitoja naapurien välillä ja myös väkivaltaa sen eri muodoissa, että me sovitellaan myös rikoksia, tai me sinänsä ei sovitella rikoksia, mutta jos siellä on tehty rikosilmoitus, niin silloin me ollaan yhteydessä usein sovittelutoimistoon ja poliisiin. Joskus meiltä tulee myös poliisilta näitä aloitteita. Aika paljon on sellaisia tapauksia, joissa tarkoituksena on ennaltaehkäistä konfliktien eskaloituminen, koska ne aika nopeasti eskaloituu aika laajaksi naapuruusriidoiksi, jossa saattaa olla jopa tällä hetkellä yhdessä tapauksessa niin 300 osapuolta. Joten tämä työ on aika ammatillista ja pitkäkestoista. Me ollaan myös jatkossa yhä enemmän suuntaamassa huomiota tai painopistettä siirtämässä siihen, että asumiseen toimijat osaavat sovitella, koulutetaan yhä enemmän, mentoroidaan ja konsultoidaan niin kiinteistöyhtiöiden työntekijöitä ja myös aiotaan pilottoida Helsingissä kiinteistöyhtiön asukasaktiivien valitsemista koulutusohjelmaan, jossa he voi sitten toimia vapaaehtoisina sovittelijoina, ei tosin oman talonsa asioissa, vaan sitten jonkun toisen kiinteistön puitteissa. Joten siis sovitellaan asukkaiden välisiä riita-asioita, ja ne voi olla joko kahden henkilön välisiä, perheiden välisiä, ne voi olla jopa sellaisia, missä on avioero, jossa voi olla myös huoltajuuden kautta syntyjä erimielisyyksiä, asuvat vaikka samassa talossa tai samassa rappukäytävässä eronneita, niin voi johtaa sit naapuruusriitaan, joka sitten laajenee koko rappukäytävää, mahdollisesti synnyttää laajempia liittoutumia sitten ihmisten välillä kyseisessä talossa. Viime aikoina niin meiltä on pyydetty paljon näkemyksiä siitä, että miten pitäisi toimia. Aika monet viranomaiset, sosiaalityöntekijät, poliisit soittaa, ihan uudet yksityiset kiinteistöyhtiöiden isännöitsijät soittaa ja kysyy mielipiteitä asioista, joissa heillä ei ole mahdollisuus toimia, se ei kuulu heidän toimenkuvaan, tai ne on niin monimutkaisia, että he tarvitsevat apua näissä riitojen selvittelyssä. Ja me myös mentoroidaan koulutettuja kiinteistöyhtiöiden työntekijöitä, kuljetaan heidän mukana ja toimitaan työpareina sovittelutapaamisissa. Ja kuten totesin, niin me sovitellaan kahdenvälisiä riitoja, mutta myös yhteisöriitoja. Ja nämä yhteisöriidat on useimmiten sellaisia, jotka näyttäytyvät ekana kahden ihmisen tai kahden perheen välisinä asioina. Ja sitten niin kun pidetään asukastilaisuuksia, niin sitten todetaan, että ne on yleisiä. Että ne on jo niin pitkälle edenneet, että siellä on jo riitautuneet useammat ihmiset, koska he mielellään riidassa olevat ihmiset puhuvat siitä ongelmastaan toisille lähimmäisilleen, kavereille ja muille, ja myös sosiaalisessa mediassa, ja pyrkivät saamaan kannatusta sille, että he ovat toimineet oikein, ja näin automaattisesti syntyy sitten ikään kuin samanmielisten piiri. Ja sitten taas vastapuolella sama prosessi toimii ja näin, niin meillä on työn alla ollut ja edelleenkin sellaisia kohteita, jossa
jotka on jo ollut jopa 10 vuotta erittäin riitaisia, jossa on myös niin kaikki asukastoimikunnat sun muut hajonneet sen myötä. Meidän prosessi sisältää aina erillistapaamiset, jos kyseessä on naapuruusriita jossakin kauempana tyyliin, vaikka sanotaan Kittilän alueella, niin silloin pyritään joko sosiaalisen median, joku Skypein tai Hangoutin kautta niin käymään sitten se erillistapaaminen. Mutta se on tärkeää se erillistapaaminen, koska useimmiten naapuruusriidossa ihmiset ovat niin aika pitkälle jo traumatisoituneet sillä tavalla, että heillä on vahvoja pelkotiloja, heillä on syvää vihaa, katkeruutta ja turhautumista. Ja sillä tavalla me yritetään erillistapaamisessa heitä myös tavallaan lempeästi motivoida sitten tähän yhteistapaamiseen, joka kuitenkin sovittelumenettelyssä on keskeistä. Ja sitten näitä yhteistapaamisia voi olla yksi tai useampia. Jokaiseen sovitteluun liittyy seuranta. Me emme sitä siis sovittelijana päätä, mutta se on tärkeää kuitenkin useimmille, koska he haluavat ikään kuin vielä saada tukea siitä, että heitä ei jätetä yksin. Ja sitten se on myös ikään kuin merkki osapuolille, että he ovat sitoutuneet johonkin ja sitä käyttäytymisen muutosta seurataan. No, ketkä sitten toimii sovittelijoina? Varsinaisesti sovittelijana toimii naapuruussovittelun keskuksen sovittelijat, siis työsuhteessa olevat sovittelijat. Joillakin paikkakunnilla kiinteistöyhtiöiden erityiskoulutetut ovat saaneet myös tämän koulutuksen. Pääkaupunkiseudulla niin tällä hetkellä eräs kiinteistöyhtiö on koulutettu läpi koko prosessi ja heillä on jo muodostettu kiinteistöyhtiön sisäinen työryhmä, jotka toimii sovittelijoina. Ja me tuetaan heitä jatkuvasti tässä näin ja kuljetaan mukana, jos on isompia, laajempia konflikteja. Toimitaan siis työparina heidän kanssaan. Ja tämä on varsin hyvää ja hienoa toimintaa. Ja siinä mielessä merkityksellistä, koska normaalistihan isännöinti ei määrittele itseänsä niin kuin tavallaan sosiaalisten ongelmien ratkaisijoiksi, koska he ovat aika paljon teknisluonteisia, mutta tässä tilanteessa sieltä on löytynyt sitten 4 henkilöryhmä, jotka toimii loistavasti yhdessä meidän kanssa. Naapuruussovittelun keskus ei ole ainoa taho, joka sovittelee naapureiden välisiä riitoja. Et yhtä laillahan niin myös lakisääteinen rikos- ja riita-asian sovittelutoiminta ja vapaaehtoiset sovittelijat, he ohjaajat sovittelee näitä riitoja, mikäli niitä tulee aloitteiden kautta sitten joko asukkaalta tai viranomaisilta meille. Joissakin tilanteissa sovittelutoimisto ottaa yhteyttä meihin myös, kun tilanne on sellainen, että he kokevat, että meillä olisi paremmat edellytykset hoitaa jotakin tapausta. Ja tämä yhteistoiminta on arvokasta ja hedelmällistä. Kuka voi tehdä sovittelualoitteen? Kuka tahansa. Sillä ei ole mitään väliä, kuka tekee. Se voi olla vaikka riitelyjen naapureiden naapuri, niin kuin yhdessä tapauksessa Helsingissä tuossa kesällä. Useimmiten on kyseessä isännöitsijä tai asumisneuvoja. Yhä enemmän tässä viime vuosina niin poliisi ja sosiaalityöntekijä on ollut aloitteen tekijä. Ja myös yhdenvertaisuusvaltuutetun toimiston työntekijät ja sovittelutoimiston lisäksi siis kunnan työntekijät muun muassa tieriita-asioissa. Ja tieriita-asioita tulee suurin piirtein 4-5 tapausta vuodessa ja ne vaatii jonkin verran myös evaluatiivista otetta. Tarkoittaa siis sitä, että kun siellä määritellään asioita niin oikeustoimen tai kaavoituksen kautta, niin sitten pitää jonkin verran ymmärtää,
mistä on kysymys, vaikka sovittelijat sinänsä eivät ratkaise näitä. Tällä hetkellä niin puolet tapauksista, joita hoidetaan nyt vuonna 2009, niin 19 tulee naapureiltaan, mikä on siis ilahduttavaa, että naapurit ovat joko yhä enemmän tietoisia siitä, että me ollaan olemassa, vaikka emme markkinoi varsinaista toimintaa. Että se on rohkaisevaa meidän mielestä, koska sehän kertoo siitä, että heillä on tarve hoitaa asioita kuntoon. Mitä hyötyjä tästä sovittelusta, naapurusriitojen sovittelusta on? Se, mikä on keskeisintä, niin on se, että se turvallisuuden tunne, joka on menetetty, niin se palautuu tai ainakin pelko vähenee. Että aikuiset tulee aika avuttomiksi ja heillä on paljon kielteisiä tunteita ja se lamaannuttaa heitä ja vaikuttaa yöuneen ja vaikuttaa työntekoon ja myös perheen elämään. Monissa tapauksissa niin se riita liittyy lasten toimintaan ja silloin kun puhutaan siitä, että naapuri ottaa kantaa lasten elämään, niin sillä samalla siinä samassa käsitellään myös perheen, lähinnä äidin elämää ja kasvatuskysymyksiä ja ne on aika herkkiä aiheita. Ja niitä tulee aika paljon ja liittyy siihen, miten ihmiset kokevat äänet rappukäytävässä naapurustossa. Naapurusriitojen sovittelulla on todettu myös sitä, että sillä on vähentävä vaikutus kielteiseen käyttäytymiseen, mikä tarkoittaa sitä, että muun muassa henkilöt, joiden identiteetti ikään kuin perustuu siihen, että he ovat riidanhakuisia, sanotaan vaikka luonteeltaan, niin he ovat voineet tällaisen kohtaamisen kautta muuttaa omaa käyttäytymistään. He ovat itse määritelleet, millä tavalla he itse käyttäytyy tilanteessa, jos se toistuu samankaltaisena kielteisenä. Toisin sanoen, niin sovittelussa on se hieno asia, että kun siellä ulkopuoliset ei määrittele, miten muiden pitää ihmiset käyttäytyä, vaan ihmiset saa itse ottaa vastuuta siitä, miten he käyttäytyy, niin he sitoutuu siihen paremmin. Joten henkilökohtainen vastuunotto omasta käyttäytymistä lisääntyy. Yksi asia, joka on ollut merkittävä myös, on tämä, että se vähentää uhriutumista. Toisin sanoen meillä on taipumus ylläpitää tarinoita, sisäisiä tarinoita, jotka pitää meillä jännitystä siitä, että me olemme aina ikään kuin ne, joihin kohdistuu ikävää. Ja sovittelulla on ollut vaikutusta siihen, että uhriutumiskäyttäytyminen on vähentynyt. Ja sitten perheiden hyvinvointi paranee. Sovittelu ja naapurussovittelu on pystytty vaikuttamaan siihen, että asuntoyhtiölakiin liittyvät asunnon haltuunotot ei suoranaisesti ole vähentynyt, mutta ollaan voinut muutamassa tapauksessa niin vaikuttaa sovittelulla, että yhtiökokous ei ole häädättänyt muun muassa maahanmuuttajaperhettä omasta kodistaan määräajaksi 3 vuotta. Ja se on hienoa, että sen puitteissa ollaan yhteydessä, koska ne on aika kipeitä asioita. Sovittelu naapurien välillä kun se laajenee, niin sillä on merkitystä myös siihen, miten laajemmin yhteiskunnassa koetaan ja miten tämä segregoituminen edistyy, tai sanotaan ei siis edisty lähinnä. Toisaalta niin, ettei synny eriytyviä kaupunginosia sen perusteella, että häätöperusteisesti tai asukasvalinnan perusteisesti, kun kuitenkin yritetään niin sijoittamaan ihmisiä eri alueille, niin että tavallaan ne konfliktit, joita hoidetaan, ei ole se syy, miksi tällainen segregoitumiskehitys syntyy. Kun ihmiset sovittelee ja kokee onnistuvansa
tässä oman tilanteessa ratkaisussa, ja niin he huomaavat, että he voi vaikuttaa siihen myös itse, eikä aina ulkoistaa sitä viranomaiselle, isännöitsijälle, poliisille tai asumisneuvojalle tai sosiaalityöntekijälle. Muun muassa aika paljon tehdään lastensuojeluilmoituksia, jotka ei nyt suoraan sitä ole kostoperäisiä, mutta kun ihmisellä on huoli jostakin naapurussuhteesta, niin sieltä aika nopeasti löytyy ikään kuin keino käyttää hyväkseen myös sosiaalityöntekijöitä. Ja kun ihmiset huomaa, että kohtaamisella on merkitystä siihen, miten naapuri käyttäytyy, jos kyseessä on vaikka tahaton häiriökäyttäytyminen, josta naapuri ei tiedä, että hän häiritsee, niin se voi vaikuttaa laajemminkin siihen, mitä ihmiset ajattelee tulevaisuudessa siitä, miten he asioita hoitaa. Toisin sanoen, niin ottaako puheeksi ja kuinka nopeasti, jos joku asia häiritsee. Muutama yhteiskunnan hyöty tai kiinteistöyhtiön hyöty. No, ne selkeimmät on luonnollisesti taloudellisia. Moneen riitaan liittyy vahingon tekoja ja myös vahingon tekoepäilyjä, jotka aika usein myös sitten huomataan, että ne ei ole kuitenkaan tämän kyseisen perheen tai henkilön tekemiä, vaan ulkopuolisen tahon. Mutta nämä vahingon teot on suuri kuluerä, ja myös riidat niin vaikuttaa henkilöresursseihin paljon, että ne työllistävät asumistyöntekijöitä erittäin paljon, ja sovittelumenettelyllä niin on voitu vaikuttaa myös siihen, että jos kiinteistöyhtiössä on luovuttu muun muassa kirjallisesta varoituksen ja huomautuksen annosta, vaan ensimmäinen toimenpide, joka on se, että soitetaan näille molemmille osapuolille, ja se on naapurussovittelun keskuksen ikään kuin lanseeraama toive, joka on otettu joissakin kiinteistöyhtiössä käyttöön. Ja se tuntuu tosi hyvältä, koska nimettömänä tullut varoitus synnyttää aina lisää ristiriitaisia ajatuksia ja epäilyjä siitä, kuka on kyseessä. Ja näin vältetään heti kärkeen se, että se konflikti eskaloituu. Yhtä lailla kuin työpaikoilla ja koulussa, niin kyllä naapurin välillä esiintyy myös kiusaamista ja erilaista häiriökäyttäytymistä, joka liittyy päihteisiin, ja sillä tavalla varsinaisia päihteitähän me ei sovitella, mutta siihen liittyvää käyttäytymistä kylläkin käsitellään sit sovittelumenettelyssä. Jonkinlaisia haasteita tähän naapurussovitteluun liittyen. Erityisesti kyllä pidän näistä tapauksista, mutta tiedän ne haasteellisuudet, ja ne on sellaiset henkilöt, joilla ei välttämättä ole diagnosoitu mielenterveyssairaus, mutta se persona on riitainen, ja siellä on sellaisia piirteitä, jotka myötä vaikuttaa siihen, että heidän on vaikea ymmärtää omaa käyttäytymistään, ja he ovat myös, voi olla myös aika aggressiivisia, ainakin verbaalisesti. Ja toinen ryhmä on sitten nämä huumeiden käyttäjät. Mutta sitten taas, kun aika paljon yhteistyötä tehdään myös tällaisen tukiasuttavien kanssa, niin se on huomannut, ja yhtä lailla sitten näiden tahojen kanssa, jotka tukiasuttaa vankilasta vapautuvia ja huumeiden käyttäjiä entisiä, niin ne huolet kasvaa ja nousee enemmänkin siitä, mitä ihmiset, naapurit ajattelee, kuin sitä todellista uhasta tai haitasta. Sitten on toinen ryhmä, joka niin kuin selkeästi erottautuu haasteellisena, on iäkkäät henkilöt, joilla on selkeästi pahansuopa narsismi,
ja tota, joiden on erittäin vaikea nähdä mitään väärää omassa toiminnassaan. Ja he jokaisessa käänteessä kääntää sen muiden ongelmaksi. Ja he luonnollisestikaan silloin pystyy ymmärtämään, että miksi heidän pitäisi toimia eri tavalla liitatilanteessa. Ja viimeinen, kolmas haastava, ei nyt voi sanoa ryhmä, vaan sanotaan, että henkilöt on sitten selkeästi aktiiviset, syrjivää ajatusta ylläpitävät rasistit, jotka myös esiintyy myös sosiaalisessa mediassa, niin heidän kanssaan on ollut myös asiakassuhteita, kun naapurien välillä on riitoja. Ja kun on asenneperäinen niin kuin tavallaan lähtökohta siihen, niin se on myös sovittelussa aika hankala yhtälö. Tosin, niin kuin on todennut, en ehkä tällä videolla, mutta muuten, niin mä en suhtaudu kielteisesti siihen, että jos ihmisillä on mielenterveyteen tai päihteisiin liittyvä ongelma, niin, tai jos hänellä on sosiopatiaa tai psykopatiaa, niin kyllä ihmisten kanssa voi keskustella. Ja jossakin määrin, jos he itse ottaa päätökseen muuttaa omaa käyttäytymistään, niin sillä voi olla merkitystä, että se kyseinen naapuruus siitä päättyy. Miksi olen lähtenyt mukaan tähän sovittelutoimintaan? Mä olen sovitellut rikoksia ja riitoja parikymmentä vuotta eri rooleissa sovittelutoimistoissa, johtajana ja ohjaajana ja vapaaehtoisena ja yrittäjänä, ja nyt kuutisen vuotta sitten tehnyt naapurusriitojen sovittelua päätyönä. Minä koen, että sovittelu on ihmisten auttamista. Se on eräänlaista rauhantyötä arjen tasolla. Ja se vastaa siihen huutavaan pulaan löytää ihminen, joka kuuntelee ja jolla on aikaa. Et se on niinku täällä minulle tärkeää. Sitten nämä naapurusriidat kiehtoo myös sen takia, koska näitä prosessikulkuja ei voi ennakoida. Että ihmiset riitelevät samalla ennakoimattomalla tavalla kuin elämän kulku. Toisin sanoen, siellä on paljon yllättäviä käänteitä. Se on eräistä seikkailua. Joten se on vähän niin kuin olisi lomalla koko ajan työtä tehden. Miten voi kehittyä hyväksi sovittelijaksi? 6 kohtaa. Ensimmäinen, joka on havainnut, joka on hirveän merkittävä, ja se ei liity nyt pelkästään siis sovitteluun, se liittyy myös henkiseen tukeen ylipäätänsä. Ja se on, että ole läsnä ja kuuntele. Ja kuuntele ja kuuntele. Sovittelijan tehtävä ei ole puhua paljon, vaan lähinnä esittää kysymyksiä ja kuunnella. Sitten sovittelussa on myös keskeisiä periaatteita, ja ne on yleismaailmallisia periaatteita. Toisin sanoen meitä sitoo samat periaatteet kuin muuhunkin sovitteluun, ja niitä tulee noudattaa tarkoin. Toisin sanoen puolueettomuus, neutraalisuus, vapaaehtoisuus ja luottamuksellisuus. 3. Kohtaa jokainen yksilön ja heidän omilla tarpeillaan. Älä niputa ihmisiä. Jos olet tehnyt pitkään ihmissuhdetyötä tai sovitellut, niin älä lähde juttuihin ajatuksella, että tämän olet jo nähnyt ja tiedät jo, miten tämä päättyy tai miten se pitäisi ratkaista. Koska nämä jutut omistajuuden suhteen on osapuolilla, niin se on tärkeää, että nollaat itsesi ja sen, mitä ajattelet siitä, mitä arvelet heidän ajattelevan. 4. Kiinnitä huomiota myönteisiin avautumiin. Tämä tarkoittaa sitä, että kun ihmisillä on ongelmatarina, heillä on ahdistusta ja pelkoa, niin jossakin vaiheessa niin sovittelijan on hyvä kysyä jotakin, joka voi olla poikkeuksellista siihen
ongelmatarinaan nähden. Voi olla hyvinkin niin, että naapurilla on ollut joskus hyvät välit tähän henkilöön, joka kanssa nyt on riidoissa. Joten kyllä sitä voi lähteä avaamaan, että miten ja miksi ja miten sen kanssa nyt voisi toimia ja niin edelleen. Ihmisten kanssa, kun tekee työtä, niin aina on hyvä olla luova, avoin, suora ja elävä ja luottamusta herättävä. Aika paljon saa anteeksi sovittelijana, jos alussa syntyy sovittelijasta kuvaa, että hän tahtoo hyvää, ei ole pahan suopa ja on myös luottamuksesta herättävä. Ei vain sillä tavalla, että hän toteaa, että minuut voit luottaa, sitä ei kannata sovittelijan ainakaan sanoa. Ja anna aikaa. Naapurussovittelussa meillä ei ole aikasidonnaista työ, joka on todennutkin tässä, että edellis tapaamiset niin vie tunti ja kaksi tuntia ja yhteistapaamisia voi olla useampia ja meillä on myös seurantatapaamisia. Ei voi edellyttää olettaa, että ihminen muuttaa laakista käyttäytymistään, että niin pitkälle robotiikka ei ole kerennyt. Joo, mistä meidät löytää, mistä saa lisätietoja. Ihan netistä kun katsoo naapurussovittelu.fi, niin löytyy. Ja meidän taustaorganisaatio tällä hetkellä on Suomen sovittelufoorumi ry. Ja se löytyy netistä niin sovittelu.com.